siellä. Mikäs? Eikö se kerrosten väliin vai? Joo, kerrosten väliin. Itse sittenkö katsoa, onko siellä mitään hälytysnappulaa siellä? Tässä ei taida olla hälytysnappulaa ollenkaan. Onko noin huoltomiehet lähtenyt jo viikonlopun viettoon? Ei kai. Hei, anteeksi. Onks mä teidän mielestä liian lyhyt? Se on aivan siellä alhaalla. Se on jos painat ihan anteeksi. Onks mä teidän mielestä liian lyhyt? Katsokaa mua. Niin siis me ollaan nyt täällä hississä. Onks mä liian lyhyt? Ette sitä voi vastata, kun mä kerran kysyn. Onks mä liian lyhyt teidän mielestä? Olkaa nyt hiljaa. Onks mä liian lyhyt? Vastatkaa nyt! Ette sitä voi vastata! Herranjumala. Tuleepa mukava viikolla. Vastatkaa! Olenko mä liian lyhyt? Vastatkaa! Joo, mukava viikonloppu tulee. Vastatkaa mulle!